Tässä se nyt olisi työhuone väliaikaisesti sisustettuna niin, että mä pääsen mun moottorisahoja huoltamaan tänne näin, niin pöydän asettelu siihen toi pöytäpinta tuolla puulaatikon päällä nyt toistaiseksi. Mun täytyy tuoda tähän, mulla on yksi toinen työpöytä, mitä mä voin käyttää siinä. Joo, ja sen takia, tai siis laitan sen toiseen kohtaan, ja sen takia tuo jakkara, penkki on nyt tuossa kohtaa, kun sen oikea paikka olisi tuossa kohtaa. Mutta kun toi pöytäpinta ei sovi kyllä tänne näihin nyt tällä hetkellä. Joo, katsoo nyt miten tätä alkaa sitten käyttämään. Mutta mun nyt täytyy saada noin mun moottorisahat huollettua. Se nyt on se tärkein asia, että mä saan tästä sellaisen paikan, missä mä saan sitten ne sahat huollettua. All right.